hirveellä pompulalla. Yeah. Good man. Siitä punainen kulma. Tällä oli kevyys. Aika kevyys. En tiedä mitä tapaa. Sä ammut liian alas. Niin mä... Ja sit liian kovaa. Liian alas liian kovaa. Ihan vaan niinku pikkasen tupuuttaa siihen. Taktinen. Laskettakoon. Joo siis, joo, ihan legit. Siinä. Vai tuleeko se vielä takaisin? Ei. Jes, kiitos. Kolme osumaa ja bossi hengillä. Bossi.
Bossi. Bossi like a boss. Nyt mennään suutelemaan prinsessa ja se herää. Sellaista actionia. Onko tää prinsessa? Ei tää kyllä mun mielestä kovin prinsessalta näytä, mutta... Tää ei näytä yhtään prinsessa. Se on aika parkas prinsessa onkin, mutta... Sinä tuut tän. Nyt muuten mennä. Nyt ollaan nyt on repeat menossa. Liikaa sieniä, niin käy.